Tosi pimeetä on, ei varmaan näy hirveästi, mutta on tässä Golden Bayn vieressä nytten ja tein tossa sitten loppumatkan suunnitelmaa. Tästä olisi noin kolmannes vielä jäljellä, mutta pikkusen nyt sitten lyhennän, että en mene tonne ovaalimuotoiseen päätyyn, mikä nyt on toi länsi-pohjoispääty. Niin sen skippaan ja sitten mä oon nyt ollut matkassa varmaan jonkun 7-8 tuntia. Niin ajattelin tän loppumatkan mennä autotietä vähän isompaa, mikä tossa kuuluukin. Et se menee aika selkeästi toiselle puolelle saarta tästä ja sitten jatkaa siitä Amsterdam saakka. Niin pääsee loppumatkan paljon helpommalla, että toi alku niin oli aika energiaa vievää kyllä sompailla tuolla. Et tosi monta kertaa ajoin harhaan ja joutui palaamaan. Et tosi paljon joutunut kyllä käyttää tuota kepsiä. Et ei ole kuitenkaan hirveän hauska senkaan ajaa. Ei pysty ajaa sit hirveän lujaa, kun toisessa kädessä pidät sitä ja kattelet ja tollain, mut ihan mielenkiintoista. Mä lähden nyt vähän helpommalle loppumatkalle tästä saman tien, vähän vettä vielä ja sitten homma pakettiin.